Paula Koivuniemi, sä oot sanonut, että sä oot 100-prosenttisesti tunneihminen. Joo. Mutta siinä jää niinku 0% älylle. Ja esimerkiksi tässä haastattelussa vaikutat kuitenkin niinku ihan älykkäältä, niin miten sä koet? Niinku miten niin vaikutan? No siis kun sä oot sanonut, että sä oot 100%, niin silloin se tarkoittaa, että sä oot 0% älyihminen. Ei se mene ihan noin. Ei se ihan noin. Mutta kyllähän prosenttilasku, mä en tiedä miten niitä on laskettu, onko sä oot tehnyt koulua, mutta kyllä mulla se on niinku, että 100... Tunneälyne kulkee kimpassa kyllä. Elikkä sä voit olla 100% tunneihminen ja 100% älyihminen niin, myös. Ehkä niin. Laulut jotain muuta biisiä kuin sitä äskeistä. Joku herkkä kaunis. Joku se on pitkiä ääniä. Nyt tulee. Onko se nyt tästä kiinni? On. Nyt on tästä kiinni, kun tässä on vähän niin kuin varattu yhä toiselle, mutta laulajalle, mutta sä voit saada sen. Okei, no niin. Herran jestas. Aurinko kun päätti retken, siskoistaan jäi jälkeen hetken, päivän säde viimeinen. Hämärä kun metsään hiipi, päivän säde kultasiipi, juuri aikoille entä estä sen. Kun menninkäisen pienen näki vastaan tulevan, se juuri oli noussut luolastaan. Kas menninkäinen ennen päivän laskua ei voi saa. Kumpi se on? Voi. Milloinkaan elää päällä maa.